Mulla oli syksyllä, niin kuin varmaan jotkut lehdistöstä tai tiedotusvälineistä huomasi, niin käynti tuolla Teuvo Hakkaraisen sahalla Viitasaarella. Teuvon kanssa istuttiin eduskuntakauden alussa vierekkäin ja Teuvo paheksui silloin, kun Helsingissä seisoo niin paljon työttömiä maahanmuuttajia ilman työtä kadunkulmissa ja hän taisi puhua neekereistä silloin ja sitten lehdistö paheksui Teuvon sanankäyttöä ihan oikein, että paheksui. Hän sitten multa kysyi siinä vieressä, että Pekka, että onko siinä jotain väärää, kun hän käyttää tämmöistä sanaa, että nekruiksi niitä on aina sanottu Viitasaarella. Ja mä sanon, että kyllä se on vähän sopimaton sana sen takia, kun se viittaa tähän rotuerotteluun, rotusortoon, sen historian. Ja sitten sanoin Teuvolle, että mä tunnen tosi paljon työtä tekeviä maahanmuuttajia. Itse asiassa asun yhden sellaisen kanssa. Antonio on tullut Ecuadorista. Että haluatko, että vietetään päivä, jolloin käydään tapaamassa työtä tekeviä maahanmuuttajia, on taksikuskeja, on yrittäjiä ja kaikkea muuta. Teuvo sanoi, että eihän ole koskaan nähnyt sellaisia, mutta kyllähän mielellään lähtee kierrokselle. Ja tämä sitten jäi toteuttamatta, kun tuli niin paljon muuta meidän molempien elämässä. Mulla tämä ehdokkuus ja Teuvolla muita asioita, mutta sitten syksyllä hän sanoi jossakin, kun häneltä kysyttiin kommentteja, niin hän toivoi, että kaikki homot ja somalit lähtisi Ahvenanmaalle. Ja tämäkin sai sitten ansaittua julkisuutta ja siitä pari päivää niin mulle tuli tekstiviesti Teuvolta, että haluan puhua kanssasi, Teuvo. Ja mä tsekkasin numerotiedustelusta, että kuka Teuvolta oli ja se oli Teuvo Hakkarainen Viitasaari ja soitin Teuvolle, että olit halunnut jutella. Ja Teuvo sanoi, että joo, että hän haluaa pyytää anteeksi tätä huonoa lausuntoa, jonka hän oli antanut. Ja mä sanoin, että älä nyt multa pyydä anteeksi, että pyydä niiltä ahvenanmaalaisilta. Että ehkä ne pahastu siitä, että minä pahastan, ja sanoin, että ei, että hän haluaa sulta pyytää anteeksi. Ja mä ajattelin, että se oli aika hieno ele häneltä, että hän tämmöisen asian jälkeen ottaa yhteyttä, ja juteltiin, sitten hän sanoi, että oli ollut paha päivä, ja tuli vähän tölvästyä ja näin, mutta että ei hän tahallaan sitä sanonut. Ja sitten sen keskustelun kuluessa mä kysyin Teuvolta, että mites jos tehtäisiin niin, että mä en lähdekään sinne Ahvenanmaalle, että mä tuun Viitasaarelle, mitä siihen sanot? Ja Teuvo sanoi, että kyllä hänen kaverinsa ihmettelisi. Ja sitten oli taas pieni tauko ja hän sanoi, että ei, et tuu vaan, että kyllähän voi näyttää, että hänellä on sellaisiakin kavereita kuin Pekka. Ja niin alkoi Viitasaaren reissu. Hänellä on siellä saha. Jos muuten haluatte käyttää Hakkaraisen tuotteita, niin ostakaa Jordanin hammastikkuja. Ne on kaikki Hakkaraisen sahalta kuulemma hän saha koivua siellä. Ja istuttiin äidin keittiössä siellä ja äiti oli leiponut kakkua ja äiti sanoi, että toi meidän Teuvo on ollut aina sellainen, että se puhuu ennen kuin ajattelee. Ja minä sanoin, että ai niinkö. Ja sitten käytiin sahahommia katsomassa ja käytiin kyläkaupalla. Siellä on valtava aktiivinen kyläkauppias, vuoden yrittäjä, nainen, loistava tunnelma. Sitten mentiin helluntai-seurakuntaan siellä. Ne sanoi, että he rukoilevat meidän molempien puolesta, mikä on hyvä asia. Sitten mentiin vankkuribaariin tutustumaan paikalliseen baarielämään. Ja meillä oli hyvä päivä. Ja sitten Teuvo sanoi, että hän on miettinyt, että voisiko tämmöinen saha käydä tuulivoimalla. Et kun sä harrastat noita vaihtoehtoisen energiahommia, niin saataisiko tänne bioenergiaa ja tuulivoimaa. Ja mä sanoin, että katsotaan kampanjan jälkeen, että tullaan asiantuntijoiden kanssa katsomaan. Ja sit hän kutsui tervetulleeksi traktorijatsiin kesällä kuulemma, jos on oma traktori, pääsee ilmaiseksi sisään sinne. Että nyt on Massojen Ferguson sitten hakusessa, että pääsee sinne. Ja näin se meidän keskustelu meni. Ja mä jotenkin sieltä Viitasaalta palatessa ajattelin, että tämä on niin kuin sitä hyvää Suomea, missä me huolimatta siitä, että me ollaan aina eri mieltä joistakin asioista. Hän oli Soinin äänestäjä, äänestää toisella kierroksella varmaan Niinistöä. Ja hän on eri mieltä maahanmuuttoasioista. Mutta me voidaan keskustella ilman, että me niin kuin huudellaan toistemme yli jostakin torneista, että tuolla on toi hullu, joka ajattelee noin, ja tuolla on toi hullu, joka ajattelee noin. Ja Suomeen mahtuu Hakkaraisia ja Haavistoja, mutta maailma menee paljon paremmin, jos me pystytään kohtaamaan toisemme ja puhumaan keskenämme.